Tällä videolla Uudentien päätoimittaja Leif Nummela haastattelee Tapio Puolimatkaa, joka on juuri julkaissut uuden kirjan Tiedekeskustelun avoimuuskoe. Biologi Bruce Albersin mukaan olemme viimeisen 10 vuoden aikana saaneet selville, että ihmiset ovat enemmän matojen kaltaisia kuin olimme kuvitelleet. Geneetikko Glenn Evans on samaa mieltä. Genetiikan näkökulmasta mato edustaa hyvin yksinkertaista ihmistä. Toisten biologien mielestä ihmiset ovat ylisuuria hedelmäkärpäsiä. Biologian professori Charles Zuckerin mukaan emme ole olennaisesti muuta kuin suuria kärpäsiä. Loppujen lopuksi meillähän on 99% samat geenit hiirten kanssa ja meillä on jopa geenejä, jotka voisivat muodostaa hännän, toteaa Jane Rogers. Morris Goodmanin mukaan me ihmiset olemme vain hiukan uudelleen muovailtuja simpansseja. Professori Tapio Puolimatka, miksi ihmisellä on tarve määritellä itsensä ylisuureksi kärpäseksi tai kehittyneeksi madoksi tai vähän kehittyneemmäksi simpanssiksi? Mistä tulee tämmöinen erikoinen tarve määritellä itsensä näin erikoisella tavalla? No, nythän länsimaisen kulttuurin perustana on ollut vakaumus, että ihminen on luotu Jumalan kuvaksi. Ja tämän vakaumuksen pohjalta me saamme selityksen ihmisen järjellisyydelle, ihmisen moraalitajulle, ihmisen esteettisyydelle ja niin edelleen. Mutta nyt akateemisessa maailmassa on päässyt vallalle taipumus torjua Jumala kokonaan tieteellisen keskustelun piiristä. Ja on jopa sanottu, että akateemista maailmaa tällä hetkellä hallitsee teofobia, eli kun me puhutaan esimerkiksi klaustrofobiasta, ahtaan paikan kammosta, niin teofobia tarkoittaa sitä, että tieteentekijät jollakin tavalla karttavat tai torjuvat Jumalan. Ja silloin kun Jumala torjutaan, niin ihmisyydellekään ei enää pystytä tekemään oikeutta. Tapio Puolimatka, sinä olet juuri julkaissut kirjan, jonka nimi on Tiedekeskustelun avoimuuskoe. Sinä käsittelet tässä kirjassa tätä teofobiaa. Miltä näkökulmalta sinä tässä kirjassa lähestyt tätä kysymystä? No, minulla on viime vuosien aikana ollut yhä suurempi hämmennys tutustua uusateistien argumentteihin ja havaita, miten älykkäät ihmiset menettävät sen älykkään ajattelun kykynsä, kun he alkavat puhua Jumalasta. Mä annan monia esimerkkejä kirjassani siitä, miten tällainen pyrkimys torjua Jumala johtaa hyvin eriskummallisiin argumentteihin. Esimerkiksi Richard Dawkins yrittää viimeisimmässä kirjassaan todistaa, ettei Jumala ole olemassa sillä perusteella, etteivät kaikki puut ole 3-metrisiä. Eli hän väittää, että jos älykäs Jumala olisi luonut maailman, niin silloin hän ei olisi kasvattanut puita noin korkeiksi. Eli tällainen absurdi argumentti kertoo jotenkin siitä, että ihmisen älyllinen kyky on lamautunut silloin, kun hän alkaa käsitellä Jumalan luomistyötä. Minkälaisia muita esimerkkejä tuot esille tuossa kirjassa tästä teofobiasta? No, käyn läpi monia väittelyitä, mitä on ollut sekä lehdistössä että yliopistoissa julkisena väittelytilaisuuksena ja käyn myös läpi viimeaikaista kirjallisuutta ja esimerkiksi niitä todisteita, mitä on esitetty sen puolesta, että Jumala ei ole luonut maailmaa. Ja ihan tämä Darwinin juhlavuosi tarjosi paljon uutta kirjallisuutta aiheesta. Ainoa, mikä siellä hämmentää, on sen argumentaation heikko taso.
Tapio Puolimatka, vielä miksi halusit kirjoittaa tällaisen kirjan? Se on osa sitä älyllistä prosessia, jossa haluan tutustua argumentteihin, mitä esitetään Jumalan olemassaolon puolesta ja sitä vastaan. Eli nythän me voidaan älyllisesti perustellulla tavalla uskoa Jumalaan silloin, kun me ollaan dialogissa niiden kanssa, jotka on täysin eri mieltä meidän kanssa. Ja tällainen dialogi on omalla kohdallani johtanut yhä syvenevään kristilliseen vakaumukseen, koska ne argumentit, joita on nostettu Jumalan todellisuutta ja Kristuksen jumaluutta vastaan, ne epäonnistuu älyllisesti. Tapio Puolimatka, kiitos tästä haastattelusta. Joo, kiitos. Okei, kiitoksia.